Jes, no niin, tervetuloa taas kirjailijahaastattelun pariin. Mä oon Anita Salo, mä oon terveys- ja hyvinvointivalmentaja, henkinen valmentaja, energiahoitaja parinkin vuoden kokemuksella ja pitkään näitä haastatteluja täällä myös tehnyt meidän upeista haastattelijoista ja kirjoista. Ja tänään meillä on vieraana Kaarina Kaila, ja aiheena hänen ihan uutuuskirja Karhumytologia ja suuri äiti luolauskonnosta sauna pyhäkköön. Ja tämä on tosiaan vasta ihan kohta ilmestyvä uutuus, että tämä on kohta saatavilla. Ja kertoisitko sä Kaarina hieman meille itsestäsi ensin, olisi mukava kuulla. Kuka olet, mitä teet ja missä päin toimit? Joo, kiitos tästä haastattelusta. Mun nimi on Kaarina Kailo ja mä olen paluumuuttaja. Mä asuin 25 vuotta pois Suomesta ja niistä 17 vuotta Kanadassa siirtolaisena. Ja tällä hetkellä olen tietokirjailija ja vapaatutkija, mutta mulla on takanani pitkä ura. Esimerkiksi Kanadassa olin Simone de Beauvoir-instituutin PT-johtaja ja apulaisprofessori pitkään ja sitten Oulun yliopiston ensimmäinen naistutkimuksen professori ja Suomen akatemian varttunut tutkija. Ja sitten kävi niin, että näissä säästötalkoissa, mitkä nyt on arkipäivää, niin tämä mun virka Oulussa jäädytettiin, mutta mä olen sen jälkeen sitten sitäkin enemmän pystynyt keskittymään kirjojen kirjoittamiseen ja taiteen tekemiseen, eli mä kuvitan paljon näitä mun omia kirjoja, koska se on yksi keino tehdä kirjoista värikkäämpiä ja myös koska mä kirjoitan paljon haltioista ja Suomen sukuisten kansojen jumalattarista, niin monista niistä ei ole koskaan minkälaista kuvaa ollut. Niin sekin on niin kuin hyvin luovaa ja voimaannuttavaa, että voi niitä ruveta kuvaamaan. Ja mä oon aika paljon kiertänyt maailmaa Intiassa, Indonesiassa, Maltalla, tehnyt kenttätyötä ja pitänyt luentoja näistä mun aiheista, joita on paljon enemmän kuin tämä karhumytologia, mutta jotenkin se on päätynyt mun pääaiheeksi. Se on nyt jo 20-30 vuotta mä olen ollut kiinnostunut tästä karhumytologiasta, karhuuskonnosta ja nyt sitten löytänyt sen yhteyden suuren äidin historiaan. Eli mä olen tällä hetkellä Kalifornian arkeomytologisen instituutin tutkija, fellow ja sitten Suomessa Euroopan haaran fellow myös. Ja meitä yhdistää tässä instituutissa juuri se kiinnostus vanhaan Eurooppaan, josta Mariankin Buuttas on löytänyt 3000 vuotta kestäneen rauhan ajan alueella Ukraina, joten tämä on todella mielenkiintoista nyt, kun meillä on sota joka paikassa ja Ukrainassa, niin siis todellakin sillä alueella Euroopassa on ollut noin 4000 vuotta ennen ajanlaskua pitkä rauhan aikakausi, jolloin todennäköisesti tässä matristisessa maailmassa palvottiin jumalia, siis jumalattaria, ja se palvominen ei, se tulee niin kuin sanasta palvata, eli nuotion ympärillä on istuttu, palvattu lihaa, kunnioitettu esivanhempia, mutta varsinkin esiäitiä, koska siihen aikaan ajateltiin, että tämä elämänvoiman symboli jumalatar tarjoaa uudelleen syntymän, ja sekä naisella että karhulla oli yhteistä tämä mystinen elämän tuottaminen ja se, että karhu keskeltä talvea tuo eläviä pentuja maailmaan keväällä, kun aurinkokin vähitellen palaa, niin sitä on pidetty suurena mysteerinä ja sen takia siis tämä suuri äiti ja karhu ovat olleet niin kuin keskeisiä hahmoja. Joo, kiitos. Tämä on ihan valtavan mielenkiintoista ja sulla mahtava laaja kokemus kaikesta olet tehnyt. Hienon uran. Joo.
Kertoisitko tästä uutuuskirjasta vielä, että millaisia aiheita tässä tarkemmin käsitellään? Ja tosiaan fyysistä kirjaa meillä ei ole vielä näyttää, koska sitä ei ole vielä ilmestynyt, mutta kohta. Niin jos tosiaan kertoisit tästä meille vielä. Joo, mä itsekin hämmästyin, että tässä on aika paljon ihan uutta tietoa. Nimittäin mä aloin vertaamaan suomalaista saunaa intianien hikoilumajaan. Ja koska mä asuin 9 vuotta kri-intianien parissa, mä pääsin usein heidän hikoilumajaseremonioihin. Ja mä julkaisen tässä kirjassa myös mun intiaaniopiskelijoiden tekemät haastattelut ja kertomukset, miten tätä saunaa, heidän saunaansa on käytetty parantamiseen ja erilaisiin initiaatioriitteihin. Ja mä opin heiltä myös sen, että tämä intiaanien tai alkuperäiskansojen kuukautismaja on ollut tavallaan saunan prototyyppi, mutta siinä ryömitään niin kuin saunaan tai siis tähän hikoilumajaan karhuina, eli nainen, jolla on kuukautiset, joka synnyttää, häntä kutsutaan karhuksi. Karhu on ollut hyvin tärkeä heidän niin kuin ajattelussaan tässä symbolisessa maailmanjärjestyksen kuvastossa. Ja miehet on sitten alkaneet matkia tätä kuukautisrituaalia, jota pidettiin hyvin voimallisena ja pyhänä. Ja nämä miehet saattavat sitten hikoilumajassa tehdä viiltoja omiin jalkoihinsa ja vuodattaa verta matkien sitä naisten verenvuodatusta. Mutta sitten tästä on sitten vähitellen kehittynyt tämä luola uskonnon niin kuin erilaiset aspektit, eli hikoilumajasta on siirrytty erilaisiin maasaunoihin, jotka myös on rakennettu karhun pesän kuvaston mukaisesti, ja sitten niitä on pidetty naisen kohtuna. Ja se, mikä oli tosi mielenkiintoista, Iberiassa, Galiciassa, nyky-Portugalissa on löytynyt muinaisia, muistaakseni rauta-ajan saunoja, joihin mennään naisten jalkojen alta. Ja niitä on sitten, kävi ilmi tässä tutkimuksessa, että myös Irlannissa tämä kuvasto, Sheila na Gig, joka näyttää vulvaansa ja kutsuu sisään temppeleihin, niin se on ollut tämmöinen matriarkaalisen ajan pyhä toivo, tavallaan toivotettu ihmiset astumaan sisään saunaan kuin äidin kohtuun. Mutta sitten kirkko näki sen pornografiana ja näki sen vaan tämmöisenä rivona juttuna, ja ne sitten siirrettiin kirkoissa sinne oikein ylös sisääntuloaukon yläpuolelle, ettei niitä niin kuin arvostettaisi niin paljon. Mutta niitä on ympäri Eurooppaa ja Irlannissa ja muualla. Ja se kertoo siitä, että sauna on ollut ennen kaikkea maternaalinen tila, jossa synnytään uudestaan, jossa on pidetty hyvin tärkeitä rituaaleja. Tietenkin syntymä, kuolema, puberteetti, häät, kaikki tämmöinen. Ja sitten mä huomasin, että tämä Iberian ja intianien saunan yhtäläisyys näkyy myös siinä, että heille molemmille näille kansoille on ilmansuunnat hirveän tärkeitä, että mihin suuntaan ovi on, itään tietenkin, mistä aurinko nousee, ja sitten tähtien liikkeitä seurataan, ja ne on huomioitu sillä tavalla, että tiettyinä vuoden aikoina auringon säteet osuvat just tiettyyn kohtaan, tämmöiseen alttarikohtaan esimerkiksi pyhissä rakennuksissa. Eli siis todella syvällinen maailmankuva liittyy saunoihin, ja niissä on enemmän yhteistä kuin erilaisuutta. Ja tässä kirjassa myös tutkitaan pyhyyden käsitettä naisnäkökulmasta, joka on sitten taas hyvin erilainen, koska Jumala ei ole miehen kuva, se ei ole tämmöinen monoteistinen ihmisnäköinen hahmo, vaan se on energia, se on kaikessa vaikuttava henki, ei mitenkään niin kuin tämmöinen biologinen naiseuden kuva, vaan siis se on elämän voima.
paljon enemmän tietenkin voisi kertoa, mutta siellä sitten käydään läpi Iberian sauna, Irlannin sauna, Ojibwe ja Lakota-intiaanien sauna ja sitten karhumytologia, eli meillähän on Mielikki, Hongatar, erilaisia karhujumalattaria, joista ei ole mun käsityksen mukaan kirjoitettu juuri mitään. Eli meidänkin karhututkimusta Suomessa hallitsee miesnäkökulma. Se on miesnäkökulman läpäisemä, eli on kiinnostuttu eniten metsästyksestä, karhunpeijaisista, tapahtumista, jotka on nimenomaan tarkoitettu miehille, metsästäjille eikä niinkään naisille. Eli mä yritän tuoda uutta tasapainoa. Tämä ei ole miehiä vastaan tietenkään, vaan tämä on nyt, että saadaan tasapainoa aikaan tässä tutkimuskentässä. Ja sitten tosiaan toivon, että moni muukin lähtee tutkimaan esihistoriaa, koska tämä patriarkaalinen tapa kirjoittaa historia on, että sivilisaatio alkaa miesnäkökulmasta. Eli silloin pronssiajalla, kun idästä tulleet heimot hyökkäs näiden matriarkaalisten kansojen kimppuun, niin siitä on alettu historian laskeminen. Ihan ikään kuin sitä ennen ei olisi ollut mitään. Eli mä täydennän tämmöisiä historiallisia seikkoja. Ja sitten toivon, että se antaa parannustietoa naisille, koska mä oon kerännyt siihen hyvin paljon kaikkea, mitä saunassa on tehty, miten on voimaannutettu ihmisiä. Mutta nyt näkökulma on tosiaan vahvasti se, miten se on vaikuttanut naisiin. Joo, vau. Tämä on ihan valtavan kiehtova aihe ja harva varmasti tietää näistä, jos ei ole niin kuin perehtynyt just tähän aiheeseen. Niin hienoa, että sä tuot tätä sanomaa esiin. Niin mulla on tosiaan se vahva terapeuttinen tavoite myös, koska mä oon itse kokenut burnoutin Kanadassa aikanaan. Oli ihan liikaa työtä suhteessa siihen henkilöstömäärään. Ja mä sitten muistin jotenkin siinä sitten, kun kärsin siitä burnoutista, että sauna oli semmoinen paikka, joka aina auttoi kaikkeen. Ja mä sitten Montrealista rupesin etsimään hotelleista julkisia saunoja, siis semmoisia, mihin sai mennä maksamalla. Ja kiersin sitten suomalaisten parissa, tein tutkimusta Kanadan suomalaisten saunatavoista. Se oli niin kuin tavallaan tekosyy, millä mä pääsin saunomaan. Se auttoi mua aivan valtavasti. Ja silloin mä sitten niin kuin innostuin tästä saunan henkisestä puolesta. Ja nyt mulla on semmoinen motto tässä kirjassa kuin onni yksillä, sauna kaikilla. Ja se toivottavasti tarkoittaa myös sitä, että tämä pyhän henkilöityminen saadaan kulttuurissa sellaiseksi, että se ulottuu jokaiseen. Että ei ole vain mieskirkkoa ja mieskarhunpeijaisia ja kaikki pyhät ei ole pyhimmästä pyhin, ei ole rajattu miehille, vaan se on kaikille. Ja itse asiassa tämä pyhimmästä pyhin, sen alkuperä on karhuluolissa, jossa se pyhimmästä pyhin oli avoin. Sinne oli pääsy vain naisilla. Eli kaikki historiassa on nyt niin kuin käännetty nurin. Jumalattaren tila on otettu haltuun. Ja mä toivoisin, että saunakulttuuri ja kaikki siihen liittyvä olisi aidosti tasa-arvoista, niin kuin se on ollut vanhassa Euroopassa 3000 vuoden ajan. Eli sukupuoli ei merkinnyt, että ketään sorretaan, vaikka sitten naisjumalatar oli tai suuri äiti oli se keskeinen hahmo. Joo, kiitos. Sauna on kyllä niin parantava kokemus. Itsekin kun täällä Espanjassa asun, niin sauna on aina ikävä. Täälläkin pääsee aina välillä sauna. Kyllä. Joo, haluaisitko sä lukea meille otteen tästä kirjasta? Joo, voisin lukaista. No niin, mä aloitan tästä. Mitä kauemmaksi palaamme saunan, hikoilukylpyjen ja niiden kulttuurikohtaisten vastineiden historiassa,
sitä enemmän niissä välittyy kuva kylpemisen sisäisestä olemuksesta ja ekospirituaalisesta sekä samalla luontoeroottisista juonteista ulkoisten puitteiden, rakennustyylin, designin tai teknologian sijaan. Toki nekin ovat symbolisia ja merkityksellisiä. Kyse on nimittäin usein esipatriarkaalisesta aikakaudesta, jossa hikoilukylpyjen symbolinen olemus oli enemmän karhunpesä tai kohtu kuin eloton rakennus. Hiljattain on löydetty muinaisia irlantilaisia maasaunoja, joiden lähellä kasvaa shamanistisia transitiloja edistäviä lääkekasveja. Myös Portugalista löytyy vastaavan tyyppisiä luolakohtusaunoja, joiden symbolikieli heijastaa matriarkaalisen tai matristisen maailman suuren äidin kulttuuria. Haastattelemieni Mohawk-naisten mukaan heidän hikoilumajansa prototyyppi on alun perin ollut naisten kuukautismaja Moon Lodge, mihin naiset vetäytyivät yhdessä menstruoimaan, mietiskelemään ja kokemaan naisen veren voimaa sekä naisellista mystistä tietoa, jonka uskottiin tulevan naiselle nimenomaan kuukautisten aikana. Alkuperäiskansojen keskuudessa tytöt pysyivät yleensä eristyksissä pienissä majoissa 4 päivästä kuukauteen tai jopa pidemmän aikaa. Tlingit tyttö saattoi pysyä eristyksissä koko vuoden. Ojibwe-intiaanit uskoivat hänen voimiensa olevan niin suuria, että hänen katseensa tai kosketuksensa saattoi saada toisen halvaantumaan, surmata jopa lapsen tai tuhota vuoden marjasadon. Mutta päinvastoin, kun on usein tulkittu, ei ole kyse naisen epäpuhtaudesta negatiivisena ilmiönä, vaan uskomuksesta hänen suureen voimaansa. Ja myös jugralaiset ovat pitäneet naisia kuukautisten tai synnyttämisen aikaan muille vaarallisina. Kun nyt myös myönnetään, että suuren äidin palvonta ja jumalatarkulttuuri ovat olleet paljon laajemmalle levinneitä ilmiöitä kuin mitä tähän asti on myönnetty, myös niiden tarkastelu tuo uusia tulkintahorisontteja. Mietin kertomusta, jossa karhun kanssa talvehtinut nainen synnytti kaksoset. Itse asiassa tästä mä kerron vielä enemmän englanninkielisessä The Woman Who Married a Bear-kirjassa, joka on myös ilmestynyt lokakuussa Oxfordin yliopistosta. Nainen pesi itsensä synnyttämisen jälkeen samalla tavalla kuin karhu. Hän matki grisli ruskeakarhun murinaa laulamalla ja tanssi kädessään kuusen oksa vihta, jolla hän vihtoi olkapäitään ja rintojaan. Niin, entäpä jos vihtominen juontaakin tästä naisen ja karhun liiton tapakulttuurista. Vihtomalla on yritetty herättää karhua henkiin, syntymään uudelleen. Se on ollut rituaali, jolla on voitu myös ajaa pois pahoja henkiä. Tässä on siis monta eri merkitystä, kuten intiaanien tavassa tulkita symboleja. Mietin myös sitä, että saunassa synnyttäneitä naisia on kutsuttu Baltian maissa karhuiksi. Voisiko saunan alkuperää kuvata neutraalien rakennustyyppien sijaan naisshamanien kohtutemppeliksi? Iberian eli Pyreneiden niemimaalta on löydetty saunan tapaisia luolamaisia saunoja, joihin mennään sisään naisten jalkojen alitse. Ja Suomessahan on menty, esimerkiksi karja on laskettu pellolle naisten jalkojen alitse. Nainen on istunut navetan parun päällä. Tämä symboliikka liittyy kohtuun ja synnyttämiseen, mutta ehkä laajemmin uudelleen syntymään ja naisen erikoiseen voimalataukseen. Näissä saunan kivirakenteissa voi siis nähdä irlantilaisen Sheelana Gig-tyylisen naiskuvan prototyypin, eli muinaisuuden avoimen ja häpeilemättömän suhtautumisen naisen alanpään voimalataukseen. Suomessa Ilona Tuomikin on tutkinut
tätä hahmoa oivaltavalla tavalla. Hänen mielestään siilat ovat tyypillisesti joko seisovassa tai kyykkyasennossa ja usein toinen tai molemmat kädet koskettavat sukupuolielimiä tai ainakin osoittavat niiden suuntaan. Yleensä sukupuolielimiä on painotettu lisäksi liioittelemalla niiden kokoa ja yksityiskohtia. Niitä on löydetty tusinan verran Länsi-Euroopan eri osista, mutta ylivoimaisesti eniten Brittein saarilta, eritoten Irlannista, joissa veistoksia on yli 100. Suurin osa veistoksista on sijoitettu joko kirkkojen tai luostarien seiniin, lähelle ovea tai ikkunaa sekä linnojen seiniin ja muureihin, mutta alun perin siis saunoihin. Tämä symboli löytyy useasta muinaislöydöstä, olipa kyse kirkoista tai temppeleistä. Se on siis osa hikitalojen ja muinaisten maasaunojen merkitysympäristöä, sillä hahmoja on veistetty lähelle pyhiä lähteitä, joiden osana on ollut saunoja. Joka tapauksessa hikoilulla ja kuukautisten ritualisoimisella on yhteistä se, että molemmat prosessit viittaavat kontaktin etsimiseen henkien kanssa ja niihin liittyvää jonkinlaisessa luolassa tai majassa tapahtuvaa meditaatiota tai transsia on haettu nimenomaan pyhässä pimeydessä, hiljaisuudessa, eristyksessä. Eero Autio kuvaa Kotkat, hirvet, karhut kirjassaan, että pronssivaluja, joita hän on tutkinut Permin alueella, on löydetty luolistakin. Tunnetuimpia ovat Petsoran yläjuoksulla sijaitsevat Kaninin ja Unjinin luolat sekä Timanin ylängön Eshemes-luola. Kaninin luolasta löydetyt nuotiopaikat, eläinten luut ja kallot, nuolenkärjet ja metallirahat todistavat, että se oli pyhäkkö ja uhripaikka ainakin ensimmäisen vuosituhannen puolivälistä lähtien. Eshemes-luolan kiinnostavin esineistö sijaitsi luolan suuaukon vierellä päre- ja hirsijäänteiden seassa. Ja siellä oli muun muassa karhuaiheisia valuja. Luolien käyttö uskonnollisiin menoihin on ollut Uralilla niin yleistä, että se pantiin merkille jo 1700-luvulla. Yksinomaan Tsusava-joen varrelta on löydetty 44 luolaa, joista tähän astisten tutkimusten perusteella 16 on havaittu uskonnolliseen käyttöön viittaava kulttuurikerrostuma. Kaikkein pyhimmät salaisuudet opetettiin perimmäisessä salissa, jonne pääsee vain ryömien ahtaan tunnelin kautta. Kiinnostavimmat aiheet sijaitsevat luolan perimmäisen salin katossa. Moni tutkija otaksuu, että sarvekkaan eläimen ja naisen muodostama kokonaisuus kuvaa ehkä totemista syntymyyttiä. Ja sen tähden uskotaan, että luola on ollut muinainen pyhäkkö ja siinä suoritetut riitet olisivat liittyneet initiaatiomenoihin. Ajatus pyhimmästä pyhimmästä, joka löytyy patriarkaalisista uskonnoista, juontaa näin jo luolien luontouskonnoista. Ja tämänkin papit ovat omaksuneet naiset poissulkeviin eliittivetoisiin rakenteihinsa ja käytäntöihinsä. Esimerkiksi Artemis, kuuluisa karhun jumalatar, hänet on yhdistetty pyhimmästä pyhimpään luolaan. Eli ja myös karhuun. Dolce Veston Nietzschen Venus ja Willendorfin Venus voivat olla kuoleman jumalattaren prototyyppejä, jonka indoeurooppalaiset nimet, kuten Kalypso tai Holle, ovat peräisin Kel-sanan juuresta. Sen merkitys on piilottaa, verhota. Alastomia ja verhottuja paleoliittisen ajan Venuksia voidaan nähdä keväällä kaijaksi muuttuneen mahon Ktonian edeltäjinä. Artemis ei myöskään esiinny vain nymfinä, joka edustaa yhtä vuoden aikaa vuosisyklissä, vaan hän edustaa myös maanalaisen jumaluuden piirteitä.
Hänet on kuvattu kädessään soihtu, ja hänen pyhäköissään on niin kutsuttu abyton, salainen sisinkammio, joka on tyypillinen vain maanalaisille jumalille tai sankareille omistetuille temppeleille. Hän huolehtii nuorista eläimistä maan pinnalla, mutta myös vie ne takaisin maanalaisiin luoliinsa. Hänelle uhrattiin eläimiä. Surmattujen karhujen kallot ripustettiin hänen kappeleihinsa tai temppeleihinsä. Eli kuten muitakin aikansa jumalattaria, häntä voidaan pitää maaemojumalana. Ja monet tutkijat viittaavat toiseen rituaaliseen symboliseen käytäntöön ylemmällä paleoliittisella ajalla. Se koskee karhuun liittyvien objektien asettamista paikkoihin, joihin karhuilla ei ole pääsyä. Tällainen käytäntö tuo mieleen karhun silmien rituaalisen sijoittamisen pyhien puiden runkoon tehtyihin kaiveruksiin evenkien tapaan. Siinä. Oi, kiitos paljon. Olipa upea kuulla tämä. Joo. Haluaisitko sä vielä kertoa tähän loppuun vähän siitä kirjan syntyprosessista? Varmasti ollut valtava se tutkimusmäärä, mitä tähän on tehty, mutta haluaisitko sä siitä vielä kertoa jotain? No, sen voin kertoa, että lopullisen vimman sain tähän karhuaiheeseen, koska mä tein tutkimustyötä saamelaisten kanssa ja erään saamelaisen tutkijan Elina Helanderin kanssa teimme semmoisen pyhiinvaellusmatkan Ailikasvuorelle lähellä Utsjokea ja nukuttiin yö teltassa siellä ja mä sain semmoisen vahvan unen, että se vieressä oleva sääasema, jonka kaikki ovet ja ikkunat oli tiukasti suljettu, että ne kaikki ovet avautu ja mä löysin itseni sieltä sääaseman sisältä ja siellä olikin aivan mahtava keittiö, oikein Masterchef-keittiö täynnä ihania tuoksuja ja ruokia ja sitten kun mä katson ikkunasta ulos, niin siellä oli ruskea karhuja, jotka tanssia kutsui mua tanssimaan ja se oli niin kuin semmoinen uni, joka jätti jälkensä, se tuntui niin hyvältä ja mä rupesin miettimään, että mikä viesti se on. Ja tietenkin tämmöinen sääasema vuoren huipulla, josta niin kuin lähetetään tietoa, niin se on vähän niin kuin tämä Norsunluutornin yliopisto, joka on hyvin kliininen ja hajuton ja mauton ja abstrakti. Ja sitten vie meidät niin kuin kokonaan tuonne aivotilaan sen sijaan, että me oltaisiin tekemisissä aistillisuuden ja tämmöisen tanssimisen ja kaiken tämmöisen kanssa, niin se oli varmaan viesti, että pitää päästä pois siitä liian akateemisesta ympäristöstä ja oppia tanssimaan. Ja sitten sen jälkeen karhut on mua aika paljon tanssittanut unissa. Eli joku viesti niillä mulle on, koska ne niin kuin jatkuvasti tulee uniin. Ja sitten mun isoisä oli tappanut karhun, pelastanut jonkun ystävän hengen ampumalla karhun, ja aina kun mentiin isoisän luo, niin kun avattiin ovi, niin siinä oli heti tämä karhuntalia vastassa. Niin tämmöiset pienet, tämmöiset seikat voi vaikuttaa niin, että sitten oli pakko ruveta tutkimaan. Mutta tietenkin se, että mä olin intianien parissa niin kauan, niin kun heille karhu on myös niin tärkeä, ja on erikoiset naisten karhuklaanit ja muut, niin se kaikki lisäsi sitä mun motivaatiota, ja mä huomasin sitten heidän saunassa paljon henkisempiä perinteitä kuin mitä meillä on. Ja kun he halusivat tietää enemmän saunasta, mä jouduin tutkimaan sitten ja huomasin, että hyvä ihme, meidänkin sauna on ollut paljon enemmän tämmöinen elämänkaaren suurten tapahtumien tyssiä. Ja siitä hän kertoi sen mun ensimmäinen Basamin kirja, tämän naiseus, sauna ja elämänkaarirituaalit, jossa mä kuvaan sitten näitä meidän menetettyjä ja nyt osin palautuvia elämänkaaren rituaaleja. Mutta se ero kuitenkin intiaanien saunan suhteen on, että se on heille puhtaasti henkinen tila, jossa saatetaan pitää 4 tunnin seremonioita. Ja se ei ole ensisijaisesti paikka, missä peseydytään.
siellä ei peseydytä siis ollenkaan. Se on puhtauden tila eri tavalla. Eli mä löysin paljon myös tämän lahjatalouden, että annetaan kiitoslahjoja hengille ja shamaanille. Koko tämän antamisen kulttuuri, tutustuin siihen ja huomasin sitten, että meillä on samanlainen kulttuuri ollut, kun on tämmöisiä sanontoja kuin anna ahti ahvenia. Eli ei vaan pyydetty, siis niin kuin pyytää, verbi on saalistaa, vaan se siihen liittyy pyytäminen, luvan pyytäminen, että saan pyytää sinut. Niin mä löysin paljon tämmöisiä henkisiä, esipatriarkaalisia luontokansan ilmiöitä sitten omasta kulttuurista tämän ansiosta. Joo, kiitos. Ei voi muuta sanoa kuin vau, tämä on niin hirmu kiehtovaa ja niin upeaa, että sä tuot tätä kaikkea tietoa meidän saataville. Niin mä tosiaan toivon, että saunaa ruvettaisiin käyttämään enemmän hyväkseen. Esimerkiksi mielenterveystyössä, joka on niin suuri ongelma Suomessa, varsinkin nuorilla, niin sauna voisi olla yksi yhteisöllinen paikka, jossa nuoret voisivat käydä läpi näitä kehollisuuteen liittyviä traumoja, ongelmia. Siis kun kukaan ei ole tyytyväinen enää itsensä, vaan kaikilla pitää olla botox-huulet ja pitää työstää sitä omaa kroppaa, niin sauna on ollut semmoinen turvallinen paikka, missä voi niin kuin olla sinut oman kehonsa kanssa ja siellä voi käydä läpi traumoja ja vaihtaa ajatuksia. Et sitä pidetään niin kuin semmoisena perinteisenä turvallisena tilana. Ja miksei voisi olla saunaterapeutteja näiden niin kuin sosiaalialan ihmisten henkilökunnan lisänä. Et mun mielestä olisi tosi järkevää ruveta kouluttamaan oikein kunnolla nyt saunaterapeutteja ja yrittää sitä kautta löytää lisäresursseja mielen tai sielun terveystyöhön. Vanhaan aikaanhan uskottiin, että kun ihminen voi huonosti, niin osa hänen sielustaan oli karannut ja samanin tehtävä oli palauttaa se karannut sielun osa. Ja mä luulen, että saunassa se olisi aika otollinen paikka, missä voisi palauttaa niitä karanneita sieluja. Joo, kyllä. Tuo on hyvä idea, että olisi näitä saunaterapeutteja. Joo. Ja vielä, miten sut tavoittaa kustantamon kautta tai onko sulla jotain muuta väylää, jos jollain tulee jotain kysyttävää tai asiaa No vielä? kai mä uskallan antaa sähköpostiosoitteenkin. kaarina.kailo@gmail.com. Ja mulla on nettisivut www.kaarinakailoinfo. Että kyllä sieltä löytyy tietoa. Ja mulle tulee semmoinen nettisivu Jumalattaret. Ei ole vielä valmis, mutta on tulossa. Joo, hienoa. Kyllä, ja kiitos ihan valtavasti tästä haastattelusta, Kaarina, oli tosi antoisaa. Kiitos itsellesi, että sain tulla kertomaan. Mä oon täällä pohjoisessa aika yksin koirani kanssa, kirjoittelen vaan kaiket päivät. Joo, siellä on varmaan tunnelmallista siellä Hyvin päin. tunnelmallista ja paljon lunta tällä hetkellä. Joo, varmasti kaunista. Joo, ja tosiaan sellainen vielä, että näistä jää näistä meidän kirjailijahaastatteluista aina tallenne meidän tänne Pasanpuksi Facebook-sivulle, mitä kannattaa seurata muutenkin. Ja sitten laitetaan myös YouTubeen aina nämä haastattelut sitten jälkikäteen. Ja näitä saisi mielellään jakaa myös ystäville, eli tässäkin on tämä jaa-nappula täällä Facebook-sivulla, niin voi jakaa kaikille kiinnostuneille. Ja sitten vielä, tämä on myös valtavan hyvä joululahja-idea, nyt kun joulu on tulossa, ketä kiinnostaa mytologia ja kaikki nämä tällaiset aiheet, mistä on juteltu, niin tässä olisi hyvä lahja-idea. Tämähän on nyt tulossa tosiaan kohta, vielä ehtii ennen joulua saamaan tämän itselleen. Niin 13. päivä on Oulussa uusien teosten ilta ja siellä mä sitten myös haastatellaan tästä kirjasta. Ja siellä toivon mukaan kirja on saatavilla Joo, hyvä. Oulun tietokirjailijoiden tilassa. Joo, kiitos. Hyvä vinkki vielä, jos siellä päin ketkä ovat, niin voivat tulla sinne sitten
seuraamaan. Joo, mutta lämmin kiitos Kaarina, että saatiin sut tänne haastatteluun. Kiitos sulle ja hyvää joulua. Kiitos samoin ja kiitos myös kaikille katsojille ja ensi viikolla taas sitten uuden haastattelun parissa. Kiitos, moi moi! Kiitos, hei hei!